Terveys kaikki, se on Kaspe täällä ja you know what's up? Nyt on jonkun toivejutun vuoro GTA:ssa ja me ollaan menossa pölliin Hornettiin. Jos se nyt olkoon Hornetti. Eikö se nyt oo ainakin aika lähellä. Ja mä en oo sinänsä, mä en oo kovin montaa kertaa siellä käynyt siellä armeijan alueella. Mä tätä kerran koitin, mutta mulla vähän meni käsiin niinku kaikki. Et ei oikein sujunut, mutta katsotaan. Ajetaan tänne ja katsotaan, että josko meillä olisi siellä helikopteri meille. Mä en ajaisi tonne alas. Noin, mennään tästä näin. Suunnitelmana lentää helikopterilla siitä tietyssä kulmassa sitä peissiä kohti ja hypätä varjolla suoraan sisään sinne halliin, ottaa Hornettia ja lähtee menee. Totta kai saattaa odottaa kuolema tai joku vastaava. Katsotaan nyt mikä meitä odottaa, mutta jotain saattaa tapahtua ja saatan kuolla jopa heti alkuun, mut sitten ei voi mitään, sille vaan ei, niin, sille vaan ei voi mitään sitten. Sitten, että. Katsotaan, mitä tapahtuu. Jotain tapahtuu, on mulla aseitakin, luottarit tietysti olisi voinut ottaa, mutta mä uskon, että ne ehtii hirveästi mua ampua sen enempää muuta, kuin sitten ne alkaa ampua niillä tyyliin niillä tankeilla tai jollain. Ottaa tosta vähän vettä, ettei ala ihan kurkkua kuivattaan. Mä oon ollut nyt kipeänä, joten se tapahtuu vieläkin helpommin kuin yleensä. Ja mä haluan yskiä koko tätä kommentaryä. Tästä näin suoran linjalla aika lailla, ei nyt ihan suoralla, tuolla se näkyy jo. Tuo pitkällä. Mutta tää on oikea suunta. Mistä me lähestytään? Katsotaan miten meidän käy. We got everything. We got chopper, we got parachute, we got courage. Let's see what happens. Shit is about to go down. Either way. Joka tapauksessa tuolta tuonne vasempaan henkariin me tähdätään. Eikö mikä henkari? Nyt sekoitin vähän tohon tota. Hypätään se vaikka nyt. Ehkä saattaa olla vähän liian aikasi. Oli vähän liian aikasi, nyt tuli jo hälyt. Nyt tavataan varjo. Perfect. Se oli täydellinen. Sitten ei muuta kuin tästä sisään. Tankit on aika kaukana ainakin toistaiseksi. Ei, tuolta tulee yksi tosi läheltä. Noni. Sitten vähän vauhdilla sinne sisään. Potki se auki se luukku. Ne tulee jo. Tulee jo. Sitten hanat auki. Käänny. Holy shit. Koitetaan päästä ilmaan tästä. Tähän pääsee ilmaan, noni. Shit, we are going down. Millähän mä olisin, olisinkohan mä saanut väistettyä tai jollain. Damn. That was close. Se oli ainakin lähellä. Lähellä, mutta kaukana. Pitäisiköhän mä yrittää uudestaan vielä. Kyllä toi tuolta saadaan, hemmetti. Nyt täytyy vaan soitetaan sen sit tonne. Otetaan sieltä toi meidän auto tänne vähän lähemmäs. Ei voi tähän. Sanchez on destroyed. Kuulemma. Saankohan mä senkin takaisin? No, katsotaan vielä. Se selviää joskus myöhemmin.
No niin, come on. Sieltä. Suosta se nousi sillä autolla. Kato sit vähän mitä ajat. Mihin sä ajat nyt? Dude, I'm over here. No niin. Scratch was already there, right? Scratch. Okei. Okay. Tota, nyt meidän täytyy ajaa sinne yhdelle lentokentälle, että me saadaan joku ilmapeli. Koska me ei saatu tota ilmapeliä, mikä me haluttiin. But we will. You will see, we will. We will get that shit. From the base. From the government base. It will happen sooner or later. Senat, sakasin, mennö. Kyllä me tätä tietä vissiin päästään sinne aika hyvin. Joo, kai. Tässä suunnassa se on joka tapauksessa. Mä tykkään tästä hitosti tästä kirpusta, mikä tuli tossa Beach Bunner Packissä. Täältä me myös päästään kuuskasille jossain vaiheessa. Tää on tää pikkutie, joka on tuo, se menee tossa alhaalla. Toisaalta ei sillä mitään väliä, niin. Täältä me nyt päästään sinne lentokentälle. Anyways, any house, any way, any way. No niin, vähän asfalttia on renkaiden alla. Wow, vähän. Ui. Traktori meinas tulla vähän tielle. Tota, tuollahan se on se lentokenttä. Ois pitänyt ottaa, no, kyllä me tästä päästään. Tosta esimerkiksi. Ei vielä. Mut vaikka tässä. Ai, siinä oli tommosia kiviä. I didn't see that one coming. Teis mitään. Kyllähän niinku tää jo ottais vähän. Tää motti. Tämmöstä. Ei nyt oo osumaa, mut tommosta pieltä. Et se kuulostais vähän rikkinäis. Tosta me päästään aina. Sit mennään hakee tuolta lentokone. Taikka helikopteri, kumpi siellä nyt on. Taikka jompi kumpi. Han siellä on tai kummatkin varmaankin. Mutta otetaan vaan toinen. Kyläpäs meni taas. No niin, tulihan se. Tai pelkäsin, eikö tänne spavnaa mulle mitään ilmakulkuvälinettä. Kyllä se nyt kuivuu se kurkku, kun on oltu kipeänä. Sit lähdetään vaan takaisin. Otetaan toinen yritys. Jos ei tällä mee, niin I give up. Mutta vaan tältä kerralta, koska mä en ehdi enää yrittää. Mutta sitten joku toinen kerta me se kyllä otetaan vielä. Tai sit mä yritän niin kauan, että mä sen saan. Se vaan täytyy saada sieltä joskus. Harvi tälleen päästään kovempaa, lujempaa. Siellä se näkyy niin lähellä, mutta niin kaukana. Tota. Ensi kertaa varten voitte taas jättää ehdotuksia, jos haluatte. Kyllä mulla on jotain mielessäkin. Mutta ainahan voi jättää ehdotuksia, niitä kyllä kuunnellaan ilomielin. Tääkin idea oli ehdotettuna meikäläisen. Kyllä siinä menee tommosen kivan näköinen, mutikkaan näköinen tie. Oikasee mut vähän tolleen, ei kehnonlaisesta, mutta tolleen mutkinelle. Katotaas, lähestymme kohdetta. Mistäs päin? Voitais ottaa toi sama linja, siitä oli aika hyvä mennä. Ei tarvi sen kummemmin kikkailla. Ainut vaan, että toivottavasti ne tankit on taas sillain kivasti, mukavasti levällään. Mun olisi pitänyt vaan lähteä tosta suoraan. Se näköjään nousee aika helposti. Eli mun ei tarvi edes kääntyä sillä sen kummallisemmin. Mutta eiköhän oteta tosta suunta taas. Suunta tonne.
ja actionia. Kerää itse. Hyvä. Oh-oh, nyt tullaan vähän liian lähelle. Melkein. Ei nyt ihan, mutta melkein. Tästä saa hyvä. Tuo on jo joku tankki, tuo näette tulee tuolta oikealta, eli meille tulee aika kuumat paikat. Sen mä voin sanoa. Noni, sinne sisään. Attack! Kuuluu jo tuolta. Onneksi ampui tohon seinään. Fuck! Let's get out of here! Nopeesti pois! No nyt mennään tälleen mutkitellen, ettei kukaan osu meihin. Nice! We did it! Laitetaan vielä renkulit sisään. Noin. Oho. Yes! 5 tähteä ei oo paha. Missi... Oi jumala. Suikka, tällä pystyy ampuu. Millähän mä näitä ammun? Pakkohan mun nyt ottaa joku tommonen kohteeksi. Eihän tästä... Kanuuna. Mut onks se niinku... Millä näet sitten ammutaan? Okei, tosta. Ehkä se on vaan toi... X. Missä se helikopteri menee? Missä on tuolla? Sinne lähti. Boom! Mä innostuin niin paljon, että meinaa jo tukehtua. Kuin siisti tää on. Lisää helikoptereita. More helicopters on your way. Engage them and make an escape. I don't know what the hell I'm talking about. Trying to tell some army shit. En tiedä. Mutta siellä on lisää helikoptereita. Ei ollut enää täällä ketään. Okei, eiköhän jatketa tässä matkaa. Vaihdetaan cannon. Siellä olisi ollut helikoptereita. Ei muuta kuin... Ja näitäkin on vain loputtomia näitä missille. Really? Tos meni. Tuokin meni. Ei. Didn't get him. Tuolla. Katsotaan. Hyökkäykseen. Ei toi menee sen verran huonosti, että mä en sitä saa. Tätä on yllättävän hyvä lentää tätä vehjettä. Voitteko uskoa? Sinne lähti. Ei! Eikö osunut? Ei osunut. Katsotaan, kun me ollaan tarpeeksi kaukana tuon toi helikopteri. Sittenhän taas tämmönen. Vähän... Oho, sieltä tuli. Täällä jossain oli. Ei, mihin ne nyt lensi? Ne lähti tonne vedelle. Vedelle. Wow. Siitä lähtee. Eikö se osunut taas kai se mun ohi? Nyt on aika osunut. Mutta kun noi leijuu tolleen pahasti, kyllä mun pari pitää saada vielä. Otetaan auto sitten. Boom, siellä räjähti. Niinku näitte. Oho. Se nyt saada. Nohoi. Hitto, nää on siistei nää missi. Siellä räjähtelee. Nyt ei taida olla helikopteri. Lisää helikoptereita. Mennään tuonne kaupunkiin päin. Siitä tie, se siitä teidän tiesulusta.
is freaking awesome. Siellä olisi ollut lisää poliisia, mutta pääsinköhän mä karkuun näin. Siis tämähän on ihan huikeeta nää ohjukset. Pystyyköhän tällä... Siit lähtee. Bye bye! Aha! Kuuletko pääseväs karkuun? Se onks tää niin jotenkin laaja tää käännös, et mä niinku... Oho! Wow! Nyt meinas vähän käännä köpelästä. Missä se on, missä se on? Miten aina tuo takana noi helikopterit? Tuolla tuli. Sekin on tossa tuolla... Tuolla. Engaging! I think I got him! Yeah! Hell yeah! Me voidaan yrittää pakoon vielä, mutta mulla on semmonen tunne, että it's kind of... No ei impossible, mutta hankala. Lähettiin tuolta joesta vaikka joku hyvä. No ei ihan tuolta, mutta... I was going to say boom, but I didn't hit him. En osunut siihen. Katotaas, joo, siellä räjähti siellä jossain. Täältä me ei ainakaan päästä silleen pakoon kauhean hyvin. Käytetään ympäri ja katsotaan. Tulispahan täällä vielä noita koptereita. Pakko mulla hylätä jossain vaiheessa jo tää alus. Mä koitan... Lähinnä mä koitan niinku lettiä. Semmosta kohtaa. Pääsen sinne sisälle johonkin. Se ei kyllä löydy tästä. Täytyy taas kääntyä. Noin, siinä meni helikopteri. Pidetään missilet. Katsotaas toi tää haara. Täältä kyllä pääsee jostain mukavasti sen. No, tää syskittää. Itseasiassa nyt mä tiedän mihin mä menen. Tai mitä mä ainakin yritin. Ai mä pääsinkin jo pakoon niitä, okei. Siinä tapauksessa mä hyppään. Johan nyt alkaa yskittääkin niin paljon, että pitää jo. Itse asiassa mä menen tonne mun autolle. Eihän me nyt sitä voida jättää tietenkään tonne. Olikohan tossa vettä vielä. Vähän. Hokkaat vähän liikaa. Tuolta otetaan suunta. Noin. Taas liikaa lähtee se mitään, niin se on tuolla päin. Kauhia kun yskittää. Otetaan tähän vielä tämmönen tota... Siisti. Oho. Nyt rupesi vähän flippailemaan. Kunhan mennään ylöspäin. Ja vähän mennään. Tähän tämmönen vielä tämmönen pieni bensihyppy. Mikä bensihyppy on? Tää on peishyppy. Ei tää kyllä semmonen kautta. Tää ei oo laskuvarjohyppy. Okei, fair enough. Mä
voin koittaa syöksyttää vehkeellä, mutta otetaan se joku toinen päivä. Tosta vielä tiukka linja, eikä hyvä. Whoa, dude, where's my car? Tonne suuntaan. Mut täytyy kyllä myöntää, että siisit maisemat. Aurinko tuolla. Mennään tota mun autoa kohti. Hyvällä syöksyllä nimittäin. Jihaa! Täältä tullaan. Ja varjo auki. Tää ei olis voinut mennä kauhean sen paremmin tää toka kerta. Tää meni oikein vallan hyvin. Mä pääsin pakoon vielä niitä ja kaikkea. Oikein kivasti. Ja ei muuta kuin autolla pois. Hei, tää oli tässä. Ei muuta kuin kaikille hyvät päivänjatkot ja... Se on morjesta, moi, nähdään ensi videossa. Moro moro!